Ja sitten meillä on yksi tyhjä tuoli täällä, että ne on pyydetty useita eri virkamiehiä paikalle vastaamaan, mutta kukaan ei ole valitettavasti päässyt paikalle. Eli jos kumpi on... No, näyttää. Vaan sä ääntä tuonne toiseen mikroon. Mun nimi on Tervo Marjo, olen päihdeasiamies ja olen toiminut siinä toistakymmentä vuotta. Voisin pikkusen taustaa. Tässä on meillä 5 minuuttia annettu aikaa niin kertoa tästä asiamiestoiminnasta sen verran, että 90-luvun loppupuolella laman aikana niin vapaaehtoinen hoitoon pääsy vaikeutui ja päihdejärjestöissä muutamat hakivat raha-automaattiyhdistykseltä tällaiseen päihdeasiamieshankkeeseen rahoitusta. Ja tämä päihdeasiamiestoiminta sijoitettiin Ankilpeen liittoon, koska se on asiakasjärjestö, tässä oli palvelutuottajajärjestöjä mukana näissä hakemuksessa. Ja siitä lähtien olen nyt sitten auttanut vapaaehtoisesti hoitoon hakeutuvia sellaisissa tilanteissa, joissa kunnassa palvelut ei ollut pelanneet. Toimialue on vaatimattomasti koko maa, mutta voisi sanoa nyt, että palvelut, jotka silloin 96 päihdepalveluista kun puhutaan, niin oli huomattavasti heikommat. Että täytyy sanoa, että palvelut on paljon kehittyneet ympäri Suomea ja kyllä tosin vaihtelee edelleenkin koko maan alueella. Mikä teidän mielestä, että minkä takia me ollaan nyt tullut tähän tilanteeseen, että ollaan tämmöisessä ikään kuin arpomistilanteessa, että tämmöinen toinen hoitomuoto ollaan ajamassa alas? Mikä teidän mielestä, miksi me ollaan tällaisessa tilanteessa? Mä ainakin luin tänään nyt tuon Ylen uutisista nettisivuilta, niin tämän sosiaaliviraston johtajana näkökannan, niin hän ainakin sanoi, että yhtä palvelumuotoa, eli tämä, mikä on ollut esille nyt tässä, niin ei oltaisi tietoisesti ajamassa alas, vaan nythän pääkaupunkiseudulla kilpailutetaan eri hoitopaikkoja ja tämän kautta sitten käydään niin paraikaa neuvotteluja kaikkien kanssa. Ja mä nyt ymmärsin, kun kuulin tässä ja tässä oli tässä kyseessä haastattelussakin tullut esille se seikka, että nyt on niin sovittu valtuustoryhmien kanssa, että ensi vuoden budjettiin lisätään näitä laitoshoitopaikan määrärahoja. Että tämä vastakkainasettelu, mistä on tullut sitten, niin onko näin nyt ollut, että esimerkiksi kyseiseen hoitopaikkaan ei sitten maksusitoumuksia ole nyt tämän vuoden aikana myönnetty niin paljon kuin ehkä olisi ollut paikkoja vapaana. Ja osaltaan sitten näitä paikkoja käyttää myös Vantaa ja Espoo. Ja siellä on myös vähennetty näitä määrärahoja. Että tämä käsitys mulla on nyt tullut tästä. Minulla on se käsitys yleensä ottaen suhteessa siihen hoidon tarpeeseen, mitä on eri hoitomuotoihin, niin kuin muihinkin hoitomuotoihin, niin niitä ollaan vähentämässä ja ajamassa tiukemmalle. Eli tarkoitus olisi nyt vain saada mahdollisimman suuri osa hoidon piiriin, mitä hoitotakuussa on luvattu, mutta ei välttämättä lisätä ja kehittää niin kuin, sitä hoidon laatua ja taata kaikille hyvää hoitoa, kunhan vaan saadaan niin kuin se lakisääteinen. Että myöskin niin kuin kaiken hoidon kehittäminen ja se hoitojatkumon näkeminen, se olisi minusta se tärkein, että ei ajateltaisi vain tätä hetkeä, vaan että siinä taloudellisessa kysymyksessä voitaisiin myös nähdä, että miten oikeasti saadaan tämä ihminen toipumaan, eikä vaan tätä tämän hetken tilannetta, miten just nyt hoidetaan asiaa. Sitten ihan semmoinen kysymys vielä tähän loppuun, että mikä varmaan kaikkia täällä oli jotakin kiinnostaa, että miten tästä eteenpäin, miten tätä tilannetta voisi kehittää, mitä ihmiset voi tehdä? Minusta tämä tilaisuuden järjestäminen on hyvä esimerkki ja tämä näin spontaanisti lähti näin voimakkaasti liikkeelle tämä adressin keräys, että ihmiset pyrkivät itse vaikuttamaan ja jos tietysti ketkä kykenee, mutta myös läheiset ja sitten myös että työntekijät päihdehuollon puolella rohkenisivat myös vaikuttaa enemmän, koska ne paineet kuitenkin täytyy suunnata, niin kuin tässäkin on nyt, niin päättäjiin ja viime kädessä budjetista päättää valtuusto, niin nimenomaan poliittisiin päättäjiin ne paineet luoda. Tiedän kokemuksesta, että esimerkiksi asiakastyöntekijät ovat monesti puun ja kuoren välissä siinä, että heillä ei yksinkertaisesti ole resursseja, heillä on tullut niin kuin mukaiset siitä, että millä tavalla niin kuin rajataan näitä palveluja. Ja nyt esimerkiksi pääkaupunkiseudullakin, kun on näitä kunnan omia palveluja, niin myös sitten yhtenä keinona on sitten, että jos jostain syystä joku palvelu, jota tarjotaan, niin ei ole soveltua, niin hakisi sitä kuitenkin, vaikka se tuntuu raskaalta, niin kirjallisena, että siinä pystytään luomaan paineita, että tämä hoitomuotojen ja hoitopaikkojen valikko
olisi mahdollisimman monipuolinen, eli että se lain henki toteutus, että avun, tuen ja hoidon tarpeen perusteella, ja että se hoito kukin saisi, ja sitten myös se, että asiakasta kuultaisiin myös siinä hoitopaikan valinnassa. Kyllä näistä asioista tosiaan täytyy avoimesti keskustella ja saada myöskin myös tietoa levittää. Se on hyvä aina myöskin tuoda tietoisuuteen lisää näitä erilaisia hoitopaikkoja. Se lisää kysyntää, mitä enemmän tavallaan sitä eri tiedotusvälineissä myös saadaan esille, että ihmiset osaa hakea hoitoon, mutta myöskin sitten se, että henkilökunta havahtuu huomaamaan omia myös esimerkiksi tätä hoitoon ohjausta. Että jos ei sitä välillä kyseenalaisteta, että mitkä on ne hoitopolut ja ajatellaanko sitä kokonaan, niin helposti toimintatavat urautuu ja ei ehkä muisteta aina miettiä sitä, että mitkä kunkin potilaan mahdollisuudet on ja hyötyisiköhän ne ehkä toisen tyyppisestä hoidosta ja tämmöistä tarvitaan. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille, Marjo Tervo ja Tuuli Pitkänen. Kiitos. Ja tosiaan ennen kuin päästetään Tumppi tänne lavalle, niin haluan kiittää tässä kaikkia, jotka olette tulleet tänne paikalle. Ne, jotka oli tulossa Valtanen kuuntelemaan, niin pääsee sitä seuraamaan tuolla Dattes Highlightissa Helsingissä nyt lauantaina. Eli siellä on tämän uuden levyn julkkarikeikka ja siitä alkaa tämä syksyn kiertue myöskin loppuun. Sen lisäksi haluan kiittää tätä Pro-yhteisöhoitoa, joka on tehnyt valtavan hienoa työtä. Otetaan kaikille näin. Ja vielä Kaukses kahvilaa, sponsoreita ja kaikkia asiapuolista toimivia. Sen verran voi vielä sanoa, että Facebookiin on perustettu tämmöinen ryhmä. Lääkkeetöntä huumekuntoutusta ei saa lakkauttaa, eli sinne on mahdollista liittyä, jos haluaa.